Tervetuloa Eumerin kalastuskanavalle. Tänään rakennetaan dropshot rigi, joka voidaan laittaa virvelin tai pilkkivavan sitten pikalukkoon, viehelukkoon kiinni. Eli me tarvitaan monofiili tai fluorokarbon siiman pätkä, noin metrin pätkä. Ja sitten me tarvitaan yksi haarakoukku, kevyt, kestävä. Tarvitaan dropshot pohjapaino, pyöreä tai sitten tämmöinen tynnyrimallinen, missä on pikalukko. Ja homma alkaa sillä, että siimanpätkän toiseen päähän pistetään lenkki, mikä sitten tulee viehelukkoon. Eli tehdään sormien alle lenkki, heti perään toinen samanlainen, ja siimanpätkä vedetään lenkkien välistä. Ja sitten tämä alempi lenkki vedetään ylemmän läpi, kiristetään, pistetään pikkasen sylkeä, ja perfect loop on valmis. Eli saadaan täydellinen, helppo lenkkisolmu, mikä voidaan sitten laittaa viehelukkoon kiinni. Napsautetaan siimanpätkä pois, ja seuraavaksi aloitetaan sitten kiinnittämään koukkua. Nyt on tärkeää saada kiinteä, kestävä solmu aikaiseksi. Ja aloitetaan se siten, että pistetään koukku ylöspäin. Ja tässä on tärkeää muistaa, että siimaa lähdetään pujottaa sitten täältä yläkautta ensin. Ja siima vedetään läpi siihen kohtaan, mihin halutaan, että koukku asetetaan, noin puoleen väliin. Ja sitten siima työdään alakautta takaisin ylös. Sen voi myös kaksinkerroin laittaa jo heti alkuun, mutta tällään on helpompi. Ja vedetään siten, että noin 10 sentin lenkki jää sinne alapuolelle. Sen jälkeen aloitetaan solmun teko, eli tehdään ihan yksinkertainen solmu, niin kuin kengän nauhoja sidottaisi. Jätetään se vielä alkuun löysäksi. Ja sen jälkeen tuo jäljelle jäävä lenkki, niin se pujotetaan sitten koukun yli. Ja sieltä se kiristetään ja tähän voi pistää sylkeä kanssa, niin siima asettuu paremmin ja kiristetään paikalleen. Ja sitten kun otetaan siiman molemmista päistä kiinni, niin koukku asettuu siihen sitten omalle paikalleen ylöspäin. Ja me saadaan siihen sitten jiki asennettua helposti. Sen jälkeen laitetaan pohjapaino. Eli pohjapainossa on tämmöinen pikalukko, missä on reikä, siima työnnetään reiästä läpi ja kaksinkerroin vedettynä me sitten saadaan siima lukkiutumaan tuohon hahlon väliin. Todella tukeva ja pysyy varmasti kiinni. Sen jälkeen asennetaan koukkuun jiki, voidaan käyttää niin sanottua nenäkiinnitystä, nose hookingia, ja saadaan tosi kova elo aikaiseksi. Varsinkin aktiivinen kalani tykkää siitä kovasta elosta. Ja sitten passiivisemmalle kalalle voidaan työntää perinteisesti koko koukku piiloon sillä tavalla, että koukun kärki näkyy vaan sitten selkäpuolelta. Pohjapainon etäisyyttä on helppo säätää. Napsautetaan siima irti ja ei muuta kuin liuutetaan se oikeaan kohtaan. Hei, pistäkää rigi siiman päähän, kireitä siimoja ja katsotaas vielä dropshot-tekniikat. Siima sormen alle, kampi ylös. Vapa taakse ja lähti. Se meni kyllä niin hienosti. Ja mikä tekniikka sulla on? Nypi. Laita. Sitten kelata ja sitten vähän nypi ja sitten vaijata. Joo, no niin, katsotaan sitten. Eli siinä oli nypy, sit vajotus. No nyt on. Sit vaan kelaa. Komia, kyllä se sun vaan taktiikka toimii. Ja nyt on vähän parempi vai? Siihen malliin hei se ui. Tää on hei savupönttökala. Nostas tähän. Hyvä. Nyt on komia. Dropshottiin, erveytys. Joo, dropshottiin kyllä ottaa. Ja dropshotti.